Moro. Se on nyt lauantai 5. päivä lokakuuta ja no vähän semmonen pieni väliviikonloppu. Irti ottaa kaikesta. Ollaan täällä Paukepäivä tontilla. Kotiudutta eurosuluntaina. Meillä on täällä tommonen pienehkö porukka. Vähän tuolla koneiden käyttöä ja sapuskointia ja ehtoon savusaunaa ja sun muuta kyllä paljon. Katsotaan mitä videoa tästä saadaan aikaiseksi. Tästä nyt ollaan tosiaan vapaalla välillä. Lähtee ei lähe. Hyty. Nää vaan laiskemmin. Kaasua. Ei oo, akku on niin tyhjä. Eikö sulla niitä akkuja tuolla ollu? Häh? Akkuja tuolla noin. Onks tää 12 vai 24? 12. Joku kun viittis kantaa akun, niin... No, joku kun hakkee tuolla oppimaan. Pistää paikalle sun millään. Tuolla on vittumäinen vaturi. Kyllä se vieläkin riitää tänään käynnistää. Kyllä varmaan. Ei sun kaasua sit oo. Pilotti. Ei sitä saa käyttää kai. Uuden männären kanssa niin. Kaikkein se on käynyt kuin 3 tuntia, niin 2 tuntia. No, niin. Kyllähän se tarvitsee totuutta pilottiin sit jo. Ja ei vai? Ei vitsi, katkoon männären kanssa taas. Se oli meinaa niin mäntäkin paskana yksi silloin, kun oli hakattu jo renkaat poikki. Joo. Tää oli jotain epämääräistä toimintaa taas. Tää nyt voi olla, on niinku TV-hoidossa. Mä vaan ainakin lisää hoitoa. Se on vähän kalsottu. Ei se on välillä ollut. Ja niin, paljon kaupungin töissä meni kyllä. No niin, ota tämmönen moottori, kun tuu startti. Ota sä ja pidä video. Mä en mä tölkkitelin. Yks kulmaa jo. Niin. Oi, Sovi. Aivan vinoon. No voi olla mahdollista. Niin siinä sanoi täällä, katkaiset terää, mutta se on myöhäistä nyt. Jotain yllättävää, kun Antti kyseessä. Kerinnyt varoittaa oikein, että... Ihan vasta. Niin, minä en voi saada. Eikö tää ollut joku? Kolme pyttyä ja 6 mäntäriä vai mikä tää oli? Semmonen. Muistaaks Mikko, mikä moottori tää on? Kommeri. Kommeri, juu tää on. Tavallaan pieni. Mekaaninen appi, joka kahti diiseli. Hiljainen, kaikki ääni. Älä et sä niin muihin saa kyllä silloin. Älä sitä kattasen nyt sitten. Ihan vino menee. Mitä? Ihan vino meni taas sekin. Kasku ei katkennu. Enää voi. Katkennu on helvetin lykkäri. Hyvä ohi sitten. Kaapeliasennuksia. Otto ja Eero ja touhua. No niin, vittu, sanottakaa. Lyödäänkö edestäpäin vielä? Ei vai. Saadaan tohon. Tähän. Kommeri. Oli toi Listeristä, kun sä startit oli. Joo. Niin. Tähän starttia viriteltu, että saada käyntiin. Kyllä se on pyöristartilla, mutta katsotaan kuinka se käy. Lähteekö käyntiin? Ei lähde. Mikä? Ei lähde vai? Eikö lähde? Ei lähde. Minuskenkä vielä. Miinuksia. Tänä päivänä eikä varsinkaan huomessa päivänä. Joo. No katsotaan kuinka se käy. Mistä tää nyt sitten katsoo? Se kuvaa. Ei saa, Mari. No, koita. Maana pyörii. Nyt tuli joku katkos johonkin. Tää meni rikki jo vai? Tarkki meni jo. Haa, jos vai? Ei se. Pilotti. Se on sammutin. Tää olipainen säätönen kato, niin... Niin on. Onks tässä sitten kaas? Niin saa täällä kaasu täysin täällä. Ei kun... 19 ne. Aiko 17? Kumpi toi jo? Niin, ne on niin ilmoittua varmaan. Niin.
Oliko meillä se pilottipullo jossa? Tää on pikkasen putki vielä löysää. Ja hyvin intiooptimisti, ei ole ollut lyö jutturaan täysin se moottori. Koita pyörää. Koita pyörää. No mikä siellä on nyt kyllä joku vielä jyvi? Käykö backleaneri? Vittu sun tussi. Joo. Joo ei. Lähteekö se pois päältä? No ei se ole. Ja suolta tuli polttoainetta. Juu, sieltä tuli. Tuot tulee tuli hyvin. Tuli. Täältä tulee ainakin perkeleet. Mistä? Tuolta. No, täältä tulee putki kato tän näin. Kyllä sieltä tulee. Pyöräytä vielä. Pysykö se näin päin se on? Kyllä se niinku kerran. Kustantaa sauhua sen jälkeen, kun on ilmannut tuolta. Tää on ihan sammutin. Tää oli paljon säätöneen. Siis tässä on Bracklinerin. Onko siinä kaasusta jossain? Ei, kaasu on tällainen ilmalättä. Joo. Ja kun se sen verran, niin se ei ole auki. Mikä? On se auki. On se niin kuin pensaaraa. Siellä ei ole mitään. Tää on vaan välivekseli. Mä menen tarttaamaan vaan. Täytyy pistää toinen akku sinne. Pistää toisen akku. Rinnalle toinen. Ja välijohto toisen. Niin, mitä välijohto. Mulla on hyvä kaaveita on. Mitä? Näistä. Joo. Kiitos. Pultti kavaraa siellä on vielä se yksi kautta. Niin, jos on pultteja. Niin, oli yksi. Kyllä saatana lähtee käymään. Ei tullut vielä aine putkista. Mä jos vahautan vielä. Mitä vittua? Ei yhtään paskamoottori. Ei, mutta ei tule yhtään suuttimien putkista polttoainetta. Käy no, vähän sama, pöydälle. Sama vika kuin mulla. Niin. Kyllä liikkuu ne elementit. Liikkuu. Ja tanko reagoi. Ne tuo tiputti jo. Tää on 16. 5-8-16. Toi on heittävä toi. Ei varmaan. Ei täällä uudessa muuta kyllä. Ei se. Mä juuri katsoin, että se on ihan ehjä sarja. Oletko sä nyt ilmaista? No meni jo. Ei saatana. Kirovilla vaan käy. Pumppu ei ruiskuta yhtään. Pilotti käyttöinen moottori. Vajaa vasaraa vähän pumpun kylkeen. Ei kyllä tää elementti liikkuu. Mistä se moottori menee sinne yhdessä se pumppu? Tosta. Pumppu vittu täällä. Se on paluu. Polttoaine tulee. Ei se sinne alapuolta voi. Ei hetkinen. Eikö sitä nyt vielä koittaa ottaa suuttimista noin putket auki ja pyörittää? Ei se voi siitä mennä. Täällä on nuoli ainakin tuonne päin. No ei se siitä voi mennä. No toi on vähän hullus paikkaa toi tuossa toi. Ei se sinne voi mennä. Olisiko se kumminkin laittanut itse nää vähän väärin? Se voi olla, kun täällä on hitsailt juotettu. Kun polttoaine menee tonne. Tuosta menee tonne, ei toi tonne voi mennä.
Ei mennyt vaan vauhdikkaasti ympäri. 24 volttia otti tänne olla, niin se ei yrittänytkään, kun oli toisaan kyllä 4 volttia. Joo, no, tutkitaan vähän. Oli. Se syö sen toisen ja hetkinen, mistä se se pumppu ei vaan pumppaa. Se nyt ei vaan jostain syystä tee painet sinne sillä. Onko nää sitten takaiskuventtiilit paskaa täynnä? Jos se ei pidä, ei sinne sitten tule painet. Se on yksi, että jos se takaiskut tuolla päästään aina takaisin, niin paineventtiilit ei pidä. Niin. Kun elementti ei niinku vuoro. Joo, ei, ei se, se on kuivana sieltä. Sinne niin ei tulisi painetta sinne. Lyhtään tuonne suuttimen putkille. Niin. Joo, käsipumppu on kuitenkin. Joo. Aine tulee sinne pumpulle kyllä. Sieltä tuli tippa. Ei, täällä on nämä takaiskuventtiilit on jumissa. Joo, se päästää aineen siellä matkaan. Kato nyt, kun se tulee. Se kuplii järjestä takaisin. Joo. Unohdettaa. Joo, kyllä se takais paineventtiili tuo. Paineventtiili se on varmaan ruoste. Paineventtiili jumissa. Niin. Niin. Se päästää paine liikkuu edes takaisin, ilmakupla siellä heiluu edes takaisin vaan. Jussi, hei, nyt korjaa se. Ihan oikeesti. Pilottiakin löytyy jostain, ei ihmettele. Ei se auta muuta purkaa, mutta... Jussi ottaa mukaan. Ei täälläkään mitään säädä. Tää painementti... Millä vitulla? Millä ne on suunniteltu? Se tehtiin erikoinen avain olla. Mikä? Saa painementtiilin auki. Se on tuommoinen joku 45 hampainen, 24 milleen. Niin on. Se ei ole. Siinä on jotain, kato, on kyllä hämminkiä tuossa. On siinä jotain hämminkiä siinä. No Mira, ne on putkia, ne on suutin putkia siinä. Mä tiedän. Joo. Mut täällä on märkää hei hiukan. Ja tuolla jousia, niin on, tää on magneetto. Niin, mutta siellä kato, se voi sinne uittaakin, kato periaatteessa. Voi juu, ja ei haittaa mitään. Niin, kun tuolta päin tulee, jos tuolla painoa. Niin. Tämähän on polttoaine täynnä tämä kammio. Paitsi paljon. Ei, kun tuo ennenkäs kato, kun tänne tulee tämä moottori. Ei tuu moottori, kun polttoaine tulee sinne. Niin, niin polttoaine tulee jo. Se on palvelu, ilman hyvin. Mitä tulee polttoaine tästä? Kaikesta päätellen Eeron pitäisi olla hajulla tästä asiasta, että mikä sitä vaivaa. No joo, on paineventtiili jumissa. Ei, se on vaan nämä jumisena paineventtiilit. Tai sitten on roskaa ruosta vähän väliin. Kato, täällä oli vähän niin kuin painettu. Aina tunnin päästä lähtee kotiin. Vettä, se on alumiinilohko, niin rupeaa olla aika kuuma jo. Vesitila höyryää. Joo. Tähän niin kuin parani. Joo, tuo niin ruiski aika hyvin nyt. Se vähän niin kuin kävi jo omilla avuillaan. Ehkä. Akku ainakin saanut vähän roiskettua.
Onko sulla sen aikaa, kun... Tää saa odotella. Mä en sinä kato. Hyvä tuli. Anton Todorovin käynnistys. Viikko aikaa se kuulema käynnistys. Vähän yhtiä.
Ranska ihme. Joo, on joku kyltti. Näet sä jatka, mitä siellä lukee, se kyllä. Hotkis. Pauhe, onko Hotkis-merkkinen moottori? Hotkis. Hot ja C ja H ja Kis. Tuo suorittimen lukee tekalemiin. Häh? Ilman suorittimen lukee tekalemiin. Mikä merkki tää oikein on? Mä oon takapyörästä. No kyllä mä jo kattun siihen. Ei saa kata sitä kohdalla. Auke tak teus. No tää on jälkeen. Varsinainen keksi. Ohjauspyörikin kaksin kappale. Mitäkö se toisessa tapahtuu? Viimeis tosta ohjataan ja... Eikö toi oo ohjaus? Tää on etunostolaite ja tää on ohjaus. Etunostolaite? Joo. Ai tässä on juu, tää on etunostolaite. Se menee kulmavaihteen kautta. Tos noin. Tohon noin ja... On noin. Näyttää Eero uusi hankintoja vissiin tämmönen. Ei oo vuorokautta täällä vielä ollut. Mitä ei oo? Ei oo vuorokautta ollut vielä ollut. Ei oo vuorokautta vielä ollut. Ei. Eikä vielä käy. Ei. Onks se jarruja edes? En minä tiedä. En oo koskenut. Ei mä sikana koskenut. En mä nähnytkään kun mä tän ostin, niin se oli kun 50 metrin päässä kattelin. No se on jo ihan tarpeeksi läheltä. Häh? Oli jo. Sillä se on. Mä oon nyt rupeet ohjaa sitten kun tässä. Oho, aika kiljaisu kuuluu. Varsin erikoinen kapi, kompani. Mehu oli tää näin. Tölkkiteline. Mis? Me ei ole täällä tämmöset pienen illanpiatot. Kato Juha, moro. Moro, moro. Näkö paremmin tollain. No ei ehkä silleenkin. Ei se haittaa tässä videossa. Tolla vapaalla niin. Ja illanpiatossa. Ja se on pilalle mennyt jo se video niin muutenkin. No niin, onko sukki sattu kuvaa tulemaan? Joo. 10 vuotta takaperin. Nyt taas antaa se kamera mulle ja mä kuvaan. Kyllä se jarru joku. Ihan laaha on siellä. Vähän takaa. Kun on paljon tehty, kato, niin välskää vätisin tulee. Sekin on kohta poikki. Hai, rasvapressi, rasva, siellä on nippa. Hei, kyllä Antti Kohsenkin katkaisee sit. Nyt sit! Pieni johto, johto viri yksiet. Virtalukot sököinä, niin puolalle loikkajohdolla virtaa. Joku vivustokki täällä jopa liikkuu. Jarrut toimii. Jaha, ja bensaakin tulee niin. Jo. Aina on kaasus ja rauta. Täytyy. Onko kemppilukko? Joo. Tää on mitä? Bensiiniä? Tää on jo hyvä huippu. Tää on hyvä huippu. Jo. Ei, puhu mitään. Ei, ettei hullu missä sekin. Ei, se ei oo mun poika. Ei, no, ei oo. Voi no, niin kuin sanoo. Sitä mä oon juuri tarkoittanut. Mä vähän näytän. Hiukan tommosen epämääräisen näköisen näet. Huolen johto vai? No kaikki. Onko se vuoden leimalla? Selvä. Helvetin hyvä diili. 750 vuoden leimalla autossa. Ei mistään saa alle tunne. Vähän epämääräisen näköisiä. Vähän takaa. Kun on paljon tehty, kato, niin välskää vätisin tulee. Sekin on kohta poikki. Hai, rasvapressi, rasva, siellä on nippa keksää. Hei, kyllä Antti Kohsenkin katkaisee siitä.
Nyt niinku... Nyt sit! Pieni johto, johtoviritykset. Mikä virtalukot se köynäni. Puolalle loikkajohdolla virtaa. Ja. Joku vivustokki tää jopa liikkuu. Jarrut toimii. Jaha, ja bensaakin tulee niin. Jo. Mä annan kaasussa rauta. Täytyy. Onko kemppilukko? Joo. Tää on mitä? Bensiiniä? Tää on jo hyvä huippu. Tää on hyvä huippu jo. Ei, puhu mitään. Ei, yhtä hullu visensäkin. Ei, ei, ei oo mun poika. Ei, no, ei oo. No voi niin kyllä sanoa. Sitä mä oon juuri tarkoittanut. Mä vähän näytän. Hiukan tommosen epämääräisen näköisen näytän. Kuolen johto vai? No kaikki. Se on vuoden leimalla. Helvetin hyvä diili. 7,5 vuoden leimalla autossa. Ei mistään saa alle tunne. Vähän epämääräisen näköisiä. Ei tarvitse. Mikä on oma nimi? Hinauslaite. Hinata. Pyöritetään. Todistettavasti on käynyt. Sen öljyä, se ei ole varmuutta. Ihan perinä. Pot. Hän on tottusin liikaa nyt ryyppyä. Kaasuttimen putsaus ja uudet tulpet. Niin on. Ja öljyvät on, että siellä varmaan on. Niin on, päästään pois ja ei tehdä mitään silleen. Vai mitä? Niinpä, niin. Juuri näin. Ei tehdä tänään sitä mitään. Ettei vaan meinaa, jos se on ihan kuiva toi. Niin ja tankki huuhtelu. Niin kuin siellä on joku tuommoinen kohomitta. Pikku. Siellä on joku tämmönen. Tää saa niinku siihen kohtaan mihin haluaa. Joo. Erikoinen öljymittatikku. Se on joku uimuri. Uimuri. Niin sen pitäisi varmaan mennä pinnan mukaan, mutta... Joo, ja se on varmaan tulpat on kato ihan paskoja jotain. Niin. Kerro, ei se kaikilla käy. Ei käy. Kaasarin putsaus, uudet tulpat ja... Niin, ja voi siihen muutama venttiilikin vuotaa, kun se yskii tolleen takaisin. Niin ehkä venttiilisäätö voisi olla hyvä. Niin, äkkiähän tosta nyt kannenkin ottais pois. Niin, ottais juu. Mikä moottori se on? Bensamoottori. Niin, minkä valmiita? Hotkissi. Niin. Ihan rauhassa. Hotkissi. Hotkissi. Missähän tommost on ollut? Just. Jaa, hotkissi. Meinaan ei Eerokaan tiennyt tommosta. Vähän auttaa. Ei tohon kun löydä kannetiimistä jostain. Se voi olla oma asiansa.
avaimet. Ei muuta kuin ranskan kieltä opiskeleen. Mä räjäytän pommi. Pom pom. Ja lähteekö tänään ampua käsissä sitä? Lähteekö tänään tynnyreitä ampumaata kertomille rauhalle? Ei. Anna nää omalle tähän näin. Nyt sun kerrani saa jää kämmin. Mitä ei, se on enää. Ja tuodaan jommalle letkun päälle. Hyvä letku pilalle. Ei se mene sillä rikki. Ammu. Ammu vaatana. Mikä näissä on, kun ne tollain sammuu? Sä et osaa käyttää niitä. Häität liian lujaa. Tää on vähän pitemmän aikaa. Mimmonen bomberi se on? Mutta nää on kaikki sitten luvallisia. On P1 luokiteltu. Karkotetaan niin läimiä. Kyllä odottaa. Kaksi kierrosta ahjaa. Mikä se on? Toiseen mahtuu. Suutani. Toi pöyli ainakin otti lentosuun johonkin muualle. Vähän reitölökkejä. Ai vittu, se ei tullut videolle enää. Tuli. Mä sain. Siis jumalauta, mikä kipinä pilvi vieläkin. Ai vittu, se oli kova. Siinä ei ollut näköä vielä edes kaikki. Pitäis laittaa pari vielä. Oliks tää video? Äiti ja Vessakin sinne vaan. Vetetäänkö? Joo joo. Kerätään huomenna sitten, mikä ei räjähtänyt pois. Pitäks tää koko säkin? Odotakaa! Odota ensin. Joo, sinne vaan. Mikko! Nyt tulee iso paukku. Kamera muuten. Parempi olla tälleen vähän jossain 15 metrin päässä. Menee ehkä hetki. Aika hienosti lähti. 15-20 metriä. Meinaan toi, kun yks kun suhaisee tollain, no, et se ei räjähdä, niin se lämmittää vieressä on vaan aika luja. Oli niin iso jätesäkillinen kerta. Mihin saakka se lensi se kansi? Joo, ei me oikeestaan kun... Tätä ei voi enää... Nää on niinku viimeiset! Thank you.
Joku tykillä. Joten ei kai kukaan tästä on siellä vielä paukahtamattomia. Taitaa olla isommat poksahtanut jo. Ja pienemmät on sulannut. Oho! Mitä oli? Sulanu! Siitä tuntuu oikein toi paineaa toi hiukka. Se oli varmaan se viimeinen. Mikä? Ja pienemmät on sulannut. Oho! Meitäkin se on oho! Niin mitä oli? Otto lainsin puolet toi. Tää on viimeinen. Jos toi on lyhkäinen pätkä. Kyllä toi nyt tais loppuu toi poksahtelu jo. Lähetä mulle kai toi. Pölytykkivä. Valmistu. Laske. Kaksi. Yks, piu! Taas nykäs liian lujaa! En näin nykäs! Antonovin käynnistys pimiää. Mä oon nyt täällä takaviistossa, että näkee toi pakoputken ja mahdollisesti tuota pakosarja, mikä kertaa moottoria. Että jos se ruppee sieltä hehkumaan punahehkusena. Tässä kohtaa ei pitäisi kauhean paha ilmavirtakaan. On tuossa semmoisen 5-7 metriä tuosta Elinasta täällä oikealla takaviistossa. 4-3 metrin päästä siiven takareunasta. Siipi on tuossa noin ihan. Tönttö Nöövi on tuossa ja rupesin nyt hyrräämään sen vaan. Bensapumppu se jo kävi pörryttiin. Jotta siellä se oli vaiheessa vielä. No, tänne sen nyt oikein kupeksivat. No nyt lähti. Inertia startti pyörimään. Valot pois, turhat valot pois. Siitä kohta pitäisi lähteä. Aivan ulko. Thank you.
pyrkii niinku väkisin ilmaa, kun kierroksia nostaa, niin tää rupee niinku väkisin niinku vetää tälleen päin. Siis toi... Punaisena se on. Häh? Punaisena. Näkyykö se nyt sun videolla? En mä tiedä, kun... Se on katso, kun hämärässä ei tarkenna niin hyvin, niin... Huhhuh. Aika viimeisin kävi. No. Onko sulla ne päävirtä katkaisi jossain? Täällä. Koska saara? Kylpytynnyri se ihan. Siellä on. Siitä. Sieltä vaan. Täällä kato linssi niin huurus, että ei sun pippeli näy. Ei näy. Paukahtanut. Mä ei paukahtanutkaan niinku äskenen, kun paukahti tuossa maatasalla. Se oli paljon parempi. Voidaanko me pari vielä paukata? Onko sulle jotain pieniä? On, tuossa pieniä. Pieniä. Anna paukkua vaan. Hei, paljaspylly vilkku viuhahdus. No, ottosi ja juoksentelee nuorena innokkaana miehenä. Ei sun... mitään haikuttaa. Ei se haittaa. Sillain niinku tuossa Jurja Kuplikka oli saunassa, niin sanoi, että hänellä ei ole mitään hävettä ja ei teitilläkään kaikilla ole, mutta siinä voi äijät sanoa, että ketään se tarkoitti. Että kaikilla on hävettävää. Näinpä. Jokainen voi itse ajatella, että kello on hävettävää niissä pienissä vehkeissä tai ei. Sun täytyy, Jusape, linkata siihen se Irvinin biisi. Se oli No joo, sen voisi tuohon ehkä liittää tuohon tota... Pätkä. Se oli viuhahdus. Tämmöstä pientä illanviettoa meiltä enää on. Paukepäivän jatko. No ei oikeastaan paukepäivä, tää on vaan kaveriporukan tapaamista semmoista. Että... Joku katsoo kumminkin, että mitä, eikö se ole häntä kutsuttu, niin parreku. Niin, tää on niinku yhdessä sovittu, että koitaisiko tavata silloin, että sopeisiko silloin. Ja tehdään tulemaan paikalle. Tehdään tämmönen pienen yhteyden. Voi no, ai viiden sarja! Sammuta noi! Hallin valot! Hallin valot! Sammuta hallin valot! No mutta nää ei pidä mitään, näistä ei tuu mitään sellaisia värejä. Meinaatko sä siinä ne poksauttaa? Kelle ei saisi? Niin mä toisin noin valot, mä en sammuttaa hallin valot. No ei. Ei kun sulla on kaukosäädintä. Ei oo niin vielä. Onko se pelkkiä paukkuja? Aika nöösi jätkä. Älä nyt kun nää pitää ihan hyvän äänen. No, kenen rengas siellä nyt äsken räjähti? Ei rengas räjähtolla. Kyllä nyt meni varmaan tuota Eero tuosta Mersun huoltoautossa takakummi puhki. Tarkoitetaan villieläimiä. Tuonne on joku oravan kilometrin päässä. Aha! Se mun saatte 3 metriä. Niin kuin mä Otto sanoin, niin... Hiljaa. Niin se, ne vihreät on aika kovia. Niin se oli mun mielestä aika paljon pyrovassaa niitä. No näet on. Kyllä se kato tarvitsi olla pötkönen yö. Niin se ehti maahan asti. Kyllä hän tietää noin intialaiset touhut, kato, niin nehän on, ei ne kahta samanlaista paukkua ole. Ei oo. No noin, sinne päin. Tehty. Ei hajonnut. Ei toiminut. Ei varmaan hajonnut. Kilikiliku. No miksi et sä pitänyt sitä palamassa? No se sammu. Niin on kyllä aika lähelle sitä hallia. No Otto, sammuttaa sitten. Joko? Tuo mun mökin nurkalla on yksi. No, kuvaa täytyy tää mitään. Joko. Otto on erikoinen. Jos, odotas nyt. Jos mä otan tästä kiinni ja heitän tän kannun tonne. Ei kannata. Miksei? Vai no heitä. No niin. Nyt on jotain jännää. No niin. Se sammu varmaan.
Ei sammunut. Eikä tapahtunut mitään. Ihan tyhmä juttu. Ei se sitten, se pensa. Ei, se on liian vähän happeen joukossa. Niin takas ei, sikäli paljon. No mitä tolle? No ei mennyt. Nyt jäi vähän vajaaksi. Aika kova pomatti. On se tällä 3 metrin päästä. Hei, nyt tota... Toi pensa on tuo kanisteri. Otetaan sen takas. Eläin on täällä ollut kauppuja. Niitä saa ampua koska vaan. Tää on jaman ulkoa. Onneks on pimiää. Mikko! No? Nyt tuo äkkiä se... Tuossa on ne vihreä jostain. No täs on tällainen yksi. Semmonen vihreä. Vittu kun se piti heittää sinne. Tohon kun pistetään, kato kyllä se lähtee siitä. Mihinkä pistetään? No, kato. Osoa se sitten. Joo, nyt tää kanisteri. Missä on vissiin pentsuunia ja... No niin ei lähde. Sammu jo. Sammu. Pii vittu. Täällä on niin epäonnistuneita juttuja taas. No varmaa. Pien liekki jäi palaamaan. Meneppä sinne vierelle sitten. No niin, kun siellä bensa on vielä 5 litraa pohjalla. Ja 5 litraa? No ei ihan niin paljon. Litra ei ole. Oho, mikä vittu siihen? Sammakko jäi kengän alle vai? Ei, haeppa toinen. Tai hae lisää. Haeppa. Kun noin kiltiste pyysit, niin... Tai kyllä voi... kai sä Otto okay. Uskalt sinne vierelle mennä. Häh? Kato, nyt on kyllä kameralinssi niin huurus, ettei oo mitään kuvaa, selvää kuvaa saa. Et. Tuo nyt rupee tiivisti, tai kosteus tohon. Mihinkä se pullo meni, se ei hajonnu edes. Hajos se! No, bensahöyryt siellä syttyy. Kyllä se kohta syttyy satana koko paukku. Tuu nyt pois sieltä jo. No syty tässä. Rohkeesti vaan. Paukahtaa! Ei toimi. No olipa tylsä. Oli tylsä.